vitun nilkki kusetti meitä! Mitä vittua? Mitä vittua? Tippulinnut laulo, että porsaat tekee keikkaa oman laskuun. Nyt on kiire. Seis! Pysähdy! No mitä mies? Meillä olis kyydissä yksi pikkulintu, joka pitäisi saada laulamaan. Pujaan sotan! Mitä vittua tuulilla se englanniks? Vitustako minä tiedän? Pujaan sotan kaas! Lukiver! Jumalauta! Tän tässä on mitään järkeä. Moi. Mitäs mä nyt teidän kanssa nyt oikein teen? No vittu tavanne! Sulla on nyt 2 päivää aikaa hoitaa tää asia. Ja me pidetään vaan huoli siitä, että sä ymmärrät tää asia vakavuuden.